pehmeä suun kautta ulos. Odota sun kykyyttä välien liike ja tyhjiä keuhko, samalla vedä napalhelmi selkänaamalla. Pidä tää jännite navassa ja niitä sisään. Pidä kontrolli vatsassa. Pilates-puolella MP-instituutissa. Moikka, mun nimi on Karoliina ja mä oon metodologista pilates-kouluttaja MP-instituutissa. Seuraava koulutus käynnistyy 7.11. Ja meillä on orientaatiopäivä tulossa 17.10. Tuu silloin mukaan.